Objektissa voi olla array, eli olen tässä luonut uudelleen objektin nimeltä person, ja personissa on nimi, ammatti, ja edellisestä esimerkistä kaupungit, ja tässä on kaupunki ja tämä array. Ja miten tätä tarkastellaan? Samalla tavalla, eli console.log. Objektinimi oli tällä kertaa person, ja tähän voimme kirjoittaa tietysti tämän nimen. Tarkistetaan, että se toimii. Ammatti toimii myös. Ja kaupungit. Mutta nyt emme halua kaikkia kaupunkia samalla kertaa, joten laitamme hakasulkujen sisään sen järjestysnumeron. Ja taas samalla tavalla voit tehdä tähän console.logiin lauseen ja käyttää tässä kaikkia näitä key-value-pareja. Eli tee vastaavanlainen ja console.logissa käytä tätä array- ja järjestysnumeron kanssa.